Mikä on ruoan, ihmisyyden ja ihanne kehon välinen yhteys tulevaisuudessa? Tästä keskustelen tutkija, ravitsemusterapeutti Ulla Kärkkäisen kanssa Arlan Food and Future podcastin seuraavassa jaksossa. Tervetuloa Ulla Kärkkäinen. Kiitoksia. Sä oot tutkinut ylipainon ja laihduttamisen välistä suhdetta. Mitä sun tutkimukseen perusteella voidaan sanoa tulevaisuudessa? Tullaanko silloin laihduttamaan? Mä toivon, että ei laihdutettaisi, koska se selkeästi oli yhteydessä siihen, että se ennusti sitä, että ihmiset painaa enemmän, niin kuin, että painonhallinta vaikeutuu kummasti niillä ihmisillä, jotka laihduttaa. Niin, tämä oli mielenkiintoinen sun tutkimuksessa havainto oli se, että jos ihminen ei kiinnittänyt syömiseensä niin paljon huomiota, niin silloin paino pysyi myöskin jollain tavalla hallussa. Joo, mä niin kuin, tavallaan se oli tarkalleen ottaen silleen, että nämä ihmiset, jotka söi säännöllisesti, jotka ei laihduta, että voisi ajatella, että ehkä sellaiset ihmiset, jotka niin kuin kokee, että se syömisen hallinta on aika helppoa ja se vaan niin kuin soljuu siinä arjessa, niin silloin se tuki sitä, että se paino pysyy samana sekä naisilla että miehillä, vaikka me katsottiin ihan valtava määrä kaikkia niin kuin tekijöitä, mitkä siihen monesti vaikuttaa. Ja siinä oli valtavan kokoinen aineisto käytössä. Minkä verran ihmisiä oli tuossa tutkimuksessa mukana? Siinä on päälle 5000 naista ja miestä yhteensä. Ja seuranta-aika on se yli 10 vuotta. No, sä teet töitä myöskin syömishäiriöisten ihmisten kanssa. Minkälaisen kehityskulun sä näet tästä eteenpäin sinne vuoteen 2050 syömishäiriöiden suhteen? Tuleeko ne lisääntymään vai vähentymään? Mä toivon, että tämä tämmöinen yksilöity ennaltaehkäisevä lääketiede kehittyisi tässä ihan niin kuin lihavuudenhoidon ja syömishäiriöiden suhteen, että näitä niin kuin tunnistettaisiin, kun ihmisillä on kuitenkin tiettyjä riskitekijöitä, mitkä altistaa sille, että sairastuu syömishäiriöön tai just vaikka, että se paino lähtee nousemaan, niin se, että niitä tunnistettaisiin ajoissa, että ihmisen ei tarvitsisi niin kuin käydä läpi sitä kaikkea. Tämähän on jotenkin, niin kuin, ei voi sanoa, että se on syklinen ilmiö, mutta jotenkin se menee ajassa eteenpäin. Tietysti me ei tiedetä, niin kuin, että onko joskus kivikaudella ollut ihmisillä syömishäiriöitä. Se on ehkä aika epätodennäköistä, että olisi. Mutta on nähtävillä, että silloin 20-luvulta, 50-luvulla silloin syömishäiriöitä tuli. Sitten meillä oli 70-luku, missä oli tämä, niin kuin, jos puhutaan naisista, niin tämä twikkivaihe, silloin niitä oli. Ja nyt niitä on niin kuin valtavat määrät tällä hetkellä. Onko se sykli tasaantumassa vai synkkenemässä? Kyllä se jotenkin vaikuttaa, että ei se niin kuin ainakaan vähenemään päin ole tässä hetkessä. Ja sitten siinä on toki tämäkin, että se voi olla, että se vähän muuttaa muotoonsa sen mukaan, mitä kauneusihanteet muuttuu. Että jotenkin voi ajatella, että nykyään tällainen tietty vähän ehkä semmoinen ortoreksinen suhde ruokaa ja liikuntaa, niin se on, puhutaan ehkä tämmöinen hyväksytty syömishäiriö muoto, että tavallaan, että sä kiinnot tosi paljon huomiota siihen, että sä syöt tosi puhtaasti ja sä treenaat tosi tavoitteellisesti ja muuta, ja sitten se kuitenkin voi olla, että se elämä siinä, niin kun, että vaikka se saattaa näyttää jossain somessa tai muualla tosi semmoiselta niin kun hyvältä ja terveeltä ja muuta, niin sitten se todellisuus voi olla, että se ihminen saattaa oikeasti voida tosi pahoin ja että se on niin kun, että se valtaa sen koko elämän. Ja se on nimenomaan mielenterveydellinen ongelma silloin. Kyllä. Ja nyt jos mietitään tätä, niin kun, tätähän usein mielletään, että tämä on niin kun, tavallaan naisten ongelma, mutta eihän tämä pelkästään naisten ongelma on, vaan koskettaa miehiä myöskin. Kyllä, koskettaa miehiä aika paljonkin, mutta niistä ei vaan ehkä samalla tavalla puhuta. Ja sitten se miesten oireilu voi olla vähän toisen tyyppistä. Että se, siihen kuuluu myös sitä kehotyytymättömyyttä ja voi olla tällaista, että treenataan paljon ja sitten ollaan niin kuin tosi tiukalla ruokavaliolla ja sitten tuleekin niin kuin taas sitten esimerkiksi ahmimistilanteita ja muuta ja sitten sitä saattaa olla aika tosi kova kynnys puhua tai hakea apua. Miten me ollaan oikein päädytty tällaiseen tilanteeseen, että niin yksinkertainen asia kun syöminen ja suhde ruokaan on jotenkin muuttunut näin sairaaloiseksi. Niin. Sanotaan näin, että kyllä se aika usein kulminoituu siihen, että kun maailmassa tapahtuu kaikenlaista ja sä et voi sille mitään, sä et voi hallita sitä, sä et voi kontrolloida.
Mutta se, mitä sä voit, on se, että mitä sä syöt ja miten sä liikut ja muuta, niin sit se tuo ihmiselle turvallisuuden tunnetta ja se tuo sitä hallinnan tunnetta ja sellaista, että se luo, kun se kertoo siitä, että on tarve sille tunteelle ja sille, että hei, että joku osa mun elämästä edes on jossain kontrollissa ja mä itse pystyn vaikuttaa. Tällaisiin asioihin ne usein nivoutuu ja sitten toki siellä on paljon usein myös sitä sellaista hylätyksi tulemisen pelkoa tai pelkoa, ettei tule hyväksytyksi sellaisena kuin sellaista riittämättömyyttä, mihin taas sitten tämä meidän suoritusyhteiskunta ja kaikki aika lailla vie. No, jos mietitään syömisen ja sitten tällaisen kehonkuvan välistä suhdetta, niin mitä siinä tapahtuu silloin, kun se alkaa mennä vikaan? Aika usein se lähtee jostain sellaisesta, että on jollain tapaa se ihmisellä sellainen olo, että mun pitäisi olla toisenlainen tai jotain. Ja sitten niin kun se on yllättävänkin jotenkin looginen se ajatus, että kun kaikilla meillä on hyväksytyksi tulemisen tarve, niin sitten tavallaan se, että no jos mä oon sellainen, kun mikä esimerkiksi on tietty kuva, mitä saa, että minkälainen ihminen on menestynyt ja hyvännäköinen, bla bla bla, niin tavallaan sitten se niin kun aivot tekee semmoisen hirveän yksinkertaistetun johtopäätöksen, joo, että jos minä näytän tuolta ja jos minä teen näin ja toimin samalla tavalla, niin sitten minä olen myös yhtä hyväksytty ja ihailtu ja menestynyt ja kaikkea. Et se niin kun, ja sitten loppupeleissä se ei kuitenkaan tuo sitä, mutta tavallaan se äkkiseltään saattaa näyttäytyä siltä, että meidän mielihän tekee ihan hirveästi kaikkia yksinkertaistuksia asioista. No minkälaisena paikkana sä näet sosiaalisen median esimerkiksi nuorille tällä hetkellä, koska mun mielestä näyttää siltä, että se tavallaan niin kuin, sehän on sekä niin kuin helvetti että taivas tietyssä mielessä. Siinä on nämä molemmat puolet, että siellä on täysin epärealistisia kehonkuvia tarjolla. Että vähän aikaa Instagramissa olen, niin kaikki todennäköisesti luulee, että jokaisella miehellä pitää olla six-pack, että se on standardi ja 90% on näin. Mutta sitten taas toisaalta sosiaalinen media on tuonut myös vähän moninaisempia kehonkuvia meidän näkyville. Mä en ainakaan osaa päättää, että kumpaan suuntaan tämä on kehittymässä. Se varmasti riippuu siitä, että jos miettii, että mikä vaikutus sillä on, niin se, että minkälaisia asioita siellä yksinkertaisesti niin kuin seuraa ja mitä se lähtee tavallaan tuottaa sulle, että mitä sisältöä sä näet aina vaan enemmän. Että niin kuin sehän on kauhean tehokasta nämä algoritmit, että sä menet tykkää jostain, niin sitten sä kyllä saat sitä niin kuin lisää. Että se niin kuin voi vaatia, että jos huomaa, että siellä somessa on sellaisia kehonkuvia ja muita, mitkä sitten huomaa, että ne ei oikein tee itselle hyvää, vaan ennemminkin aina tulee vaan huono mieli ja niin kuin paha olo itsensä äärellä, niin sitä kannattaa oikeasti ihan kunnolla siivota. Että siihen pystyy vaikuttaa, mutta se, että mihin suuntaan se on menossa, niin se on niin kuin mä luulen, että se on ihanaa, että siellä on useampia tavallaan polkuja ja ehkä se tuo sitä sellaista näkökulmaa siihen, että on erilaisia kehoja ja muuta, mutta sitten taas mä en tiedä, että mä huomaan, että mä vähän skeptinen että algoritmien suhteen, että onko mahdollista olla somessa niin, että sä näkisit jotenkin koko kirjon. Mä en ihan tiedä. Toi on kiinnostava ajatus. Tuskin sitä optimoidaan tällä hetkellä, mutta algoritmeja voi optimoida eri tavoilla. Että sitä voi optimoida niin, että se koko ajan etsii ikään kuin sen, mitä sä pääosin kulutat sen reunoilta tarjolle. Tai sitten jopa niin kuin laajasti. Mutta hyvin todennäköisesti se etsii monissa amerikkalaisyhtiöiden tapauksissa juuri samanlaista sisältöä kuin mitä sä oot aiemmin kuluttanut. Niinpä. Koska se on se todennäköisin, mistä sä pidät. Mutta tavallaan semmoisen terveen kehonkuvan kannalta, niin se olisi hyvin niin kuin miten sanoisi, niin kuin se olisi oikein, että ne toimisi niin, että näkyy oikeasti se koko skaala. No, mitä elementtejä kuuluu tällaiseen terveeseen kehonkuvaan? Se riippuu tosi paljon myös ihmisestä, koska siis se ei ole välttämättä sitä, mitä jos ajatellaan, että taas esimerkiksi somessa näkee aika paljon, että jos on kehopositiivisuus tällaisia somevaikuttajia, niin siellä saattaa olla aika paljastavia niin kuin kuvia
erilaisista niin kuin tilanteista ja muuta, niin sit ei se välttämättä tarvitse olla kuitenkaan sitä. Että sekin on taas jo aika niin kuin, että se, että on hyvä kehonkuva, niin se on myös aika semmoinen psyykkinen asia siitä, että se keho on sun ystävä ja sä oot niin kuin kiitollinen siitä, mitä sä voit sen kanssa tehdä. Ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että sun niin kuin oisit aivan kaikesta sitä mieltä, että jes, mä oon, niin kuin tavallaan, että sen ei tarvii olla semmoista ehdotonta, että nyt minä rakastan joka ikistä niin kuin osaa jostain, vaan tavallaan sellainen, sellainen terve hyväksyminen ja kunnioitus. Että kun aika paljon noissa syömisen haasteissa ja noissa ongelmissa on jotenkin kyse siitä, että vähän kuin taistellaan sitä luontoa vastaan, että vähän niin kuin koitetaan tehdä siitä, niin kuin, että jos on pilvinen taivas, niin vähän niin kuin väkisin, että minä tahdon voimalla, teen auringonpaisteen, niin tavallaan se sellainen, että ihan oikeasti niin kuin hyväksyä se, että mulla on tietyt geenit, mitkä vaikuttaa siihen, mihin mun paino, semmoinen biologinen normaali paino asettuu, ja se ei välttämättä ole se, mikä on se sosiokulttuurillinen ihanne paino tai kehon muoto. Että tavallaan se on semmoista lempeyttä, armollisuutta. Mä oon käsittänyt, että myöskin jotenkin sellainen kokemus ehkä niin kuin oman kehon jonkunlaisesta niin kuin seksuaalisesta viehättävyydestä kuuluu tähän. Joo, kyllä siitä on tutkimuksia siitä, että kuinka niin kuin esimerkiksi miehillä tämmöinen V-mallinen keho ja sitten naisilla taas joku niin kuin lantio-vyötörösuhde, että ne selkeästi korreloi siihen, että minkälaiset kehot koetaan niin kuin seksuaalisesti viehättävämmäksi kuin sitten taas toiset. Mutta sitten taas, jos mietitään ihan yksilötasolla ihmisten välistä niin kuin seksuaalista kemiaa, niin onhan siinä kyse tosi paljon muustakin. Että ei se pelkkä keho, niin ei sillä niin kuin ihan hirveän pitkälle kuitenkaan pötkitä. Puhutaan vielä vähän näistä kehoista. Jos mietitään, että tämä aika on niin kuin aika julma kaiken näköisille kehon kuville, niin miesten puolelle ehkä antiikin aika oli sellainen, että antiikin patsaat kertoo meille jotain siitä, että silloin sixpack oli default ja tällä lihaksikas vartalo miehellä. Mutta sitten taas 30- ja 50-luvulla rakastettiin tällaisia iskävartaloita, koska se viesti vauraudesta. Ja sitten ehkä tänä päivänä ollaan tultu sekä naisten että miesten osalta siihen, että laiha on jotenkin hyvä. Näet sä tämän samalla tavalla, että tämä niinku piste, jossa me ollaan nyt, on se, että laiha on hyvä. Ja se on niinku ikään kuin se, mitä yhteiskunta yrittää ihmisille sanoa. Musta tuntuu, että on jopa ehkä vähän muuttunut. Että se, silloin kun mä olin nuori ja teini, niin silloin se oli, että se laiha on niinku yhtä kuin hyvä. Mutta nykyään siinä on, niinku, että tarvii olla laiha plus sit lihaksikas plus jotain niin kuin tavallaan, että jotenkin tuntuu, että se on vähän jo monimutkaisempi. Ja mä toivon, että sitten joskus tulevaisuudessa esimerkiksi laihduttamisesta tai sellaisesta niin kuin syömisen rajoittamisesta ja sen kehon rääkkäämisestä, että siitä tulisi vähän niin kuin tupakkatyyliin, että sitä oikeasti katsottaisiin vähän silleen, että hei, come on, mitä sä teet, että onko sä nyt ihan tosissas. Että jotenkin, että se oikeasti muuttuisi sellaiseksi, että se arvomaailma olisi se, että sä teet hyvää sun keholle, on se, mitä arvostetaan, eikä niinkään. Mä toivon. Mä mietin vielä tätä ihmisen mielikuvaa omasta ihannekehosta, sitten hänen suhdettaan niin kuin ruokaan. Jos mietitään tätä ikään kuin kehikkoa, ja sä oot nähnyt sitten paljon niitä, jossa ikään kuin on sairaaloisista tapauksista kyse, niin mitkä määrittää näitä sairaaloisia ja vastaavasti mitkä terveitä, ikään kuin terveitä suhteita näiden asioiden välillä? Se, että milloin kyse on niin kuin sitä, että se on sairaus tai niin se raja on hirveän häilyvä. Ja sekin on tosi yksilöllinen. Joku saattaa niin kuin elää hyvinkin sellaista kurinalaista ja jo voisi sanoa, että jollekin saattaisi näyttäytyä sellaiselle syömishäiriöiselle tai syömisryhtä sairastavan ihmisen elämälle. Ja sitten se ei kuitenkaan välttämättä tavallaan, että ne on niin, niin semmoiset, että siinä on niin iso merkitys sillä tunnelmalla ja siltä, että mitä se niin kuin, miten se ihminen kokee se ja miten se vaikuttaa sen elämään. Et jos ajatellaan, että
että milloin vaikka just jostain syömiskäyttäytymiskuviosta tulee ongelma, niin on silloin, kun se vaikuttaa sun elämään niin, että sä et elä sun niin kuin semmoista normaalia elämää. Vaan että se on se, mikä määrittää sen, että miten sä elät. Että sä, niin et sä et ole enää ohjaksissa itse omasta elämästäsi. Eli se on ikään kuin se huomiopiste on se, mikä ratkaisee sitä, että kovin montaa tuntia päivässä ei pitäisi käyttää siihen, että miten syö. Joo, ei sitä tarvitsisi niin kuin ihan kauheasti. Että se olisi, syömisen olisi tarkoitus olla semmoinen hyvä rento asia, mikä soljuu siinä niin kuin elämän rinnalla ja tukee sitä elämää. Eikä niin päin, että se on se just keskiössä ja sitten kaikki pyörii sen ympärillä. Sun pitäisi arvioida nyt, mitä syödään vuonna 2050, niin mitä se on? Siihen on 30 vuotta aikaa. Mä luulen, että tulee paljon uutta variaatioa proteiinilähteisiin. Mä uskon, että luomu lisääntyy ja tällainen niin kuin hyvin. Mutta sitten siinä on taas tämä eriarvoisuus, että se voi olla, että kaikki ei todellakaan sit niin kuin voi olla, että on ihmisryhmiä, joilla sitten taas proteiinin saanti vähenee huomattavasti. Sitten mä uskon, että vuonna 2050 hyödynnetään ruoan tähteet huomattavasti paremmin. Et mä toivon, että vuonna 2050, jos joku menee dyykkaamaan, niin se näky on vähän toisenlainen kuin mitä se on nykypäivänä. Et se on ihan järkyttävää, jos olet ikinä käynyt. se on ihan järkyttävää. En käy, mutta tilastot sanoo, että 50% kaikesta ruoasta päätyy jossain ketjun vaiheessa yleensä kotoa roskiin. Että 30 vuotta, niin nyt on tullut jo kaikkea näitä rescue-palveluita ja muita, että siihen on alettu kiinnittää huomiota, mikä on tullut aika äkkiä. Ja musta tuntuu, että ihmiset aika hyvin sitä hyödyntää ja niin kuin haluaa pitää huolea, että sitä ruokaa ei mene hukkaan. Että mä uskon, että tämmöisiä muutoksia tulee. Mutta mä ajattelen, että ihmiset kyllä silti syö ihan normiruokaa. Ja mä itse asiassa uskon siihen. Ajattelen, että tällainen ruoan ääreen kokoontuminen tulee vielä lisääntymään. Että nyt me jotenkin on eletty niin tällaista koko ajan tavoitettavissa, hyvin hektistä elämää, niin todennäköisesti siihen tulee jonkinnäköinen vähän niin kuin vastavoima, mikä sitten saattaa olla myös sitä, että se ruoka on taas jotenkin uudenlaista kohtaamista. Et ainakin olen ymmärtänyt, että ei tämä puhelinten tämä niin kuin jatku kovin kauan, että on tämmöinen hetken hurmusvaihe joitain vuosia ja sitten sen jälkeen se muuttuu. Niin mä kyllä uskon, että tämä, että ihmiset syö vaan vauhissa ja muuta, niin kyllä mä uskon, että siihenkin tulee se semmoinen vastapallo, että oikeasti ne on tärkeitä hetkiä perheelle ja kaikille niin kuin se, että kokoonnutaan sen ruoan ääreen, se on niin iän ikuinen tapa ihmisille ollut olla yhdessä ja se niin kuin luo sitä yhteenkuuluvuutta. Että mä kyllä uskon, että tällaiset yhdessä aterioimiset ei ole häviämässä yhtään mihinkään. Mä en usko, että me tullaan syömään pelkkiä pillereitä. En mäkään usko siihen. Ja ihan samalla tavalla kuin sinäkin, niin uskon siihen, että ihmiset tulee syömään yhdessä. Se on historiallisesti ollut meille tärkeää ja se tulee jatkossakin olemaan meille tärkeää. Kiitos Ulla Kärkkäinen. Kiitoksia.